Tede! Toimiiks se nyt? Toimii. Niin, moi. Moi. Tehtiinpä videopodcast. Oli vähän tyylä. Vähän sikatyylä. No niin. Katsottiin Black Swan. Ei ollut hyvä. Oli vähän pelottavaa. Vähän psycho. Mä oon nähnyt. Niin sanotte, kun mä katsottiin tätä. Vähän oli oikein hirveä. Kaukotalo kaikukiljusta. Niin, mä oon nähnyt tää noin kilju. Sitten mä ostin pari päivää Vitalisburgin. Tää on tää, mikä Ivana Helsinki. Eikö se oo hieno tyyli? Mä tein. Sellaista. Sellaista. Sitten aika sukkari. Joo, kokeillaan Tyyppi vaan kiikastaa siellä. Koska se oli vielä varmaan sellainen häiritsee. Niin, ei mitään. Niin. No. Niin. Nyt on perjantai. Jei. Perjantai-illan hieno. Meillä oli sit Anan bubi. Meillä oli sit ja karkki ja liimisaaki oli. Santtu söi chipsi. Sitten mun kamera on sitten tää varmaan näes kuvaa tätä. Tähän tuntuu 47, 48. Kyllä se kuvaa. Eikö 2 minuuttia? Niin. Stoppaa hyvä. Ei onhan, minuutti 58. Joo, Niin, katsotaan. Uuden hetkeä. Joo. Kyllä vaan. Oli koulussa pahaa ruokaa kerrankin. Niin oli. Käytiin Hesburgerissa. Näin käy. Ei uskalla. Ei vaan. Niin. Ja juoksitte. Niin. Juoksitte takas. Tää on nyt mustavalkoinen, kun tää on värillinen. Hieno kello. Väärä puoli. Kello on siis ilta, ei aamu. Ei pitää Kello on ilta. Kello on ilta. Joo. Kyllä, mutta ei näe. No niin. Me lopetetaan Siinä tää. se sitten oli. Hei hei. Jatko.